Mä pitäisi laittaa tästä WhatsApp hiljaiselle. Ainakin niin mä oletan. Älistä tulee 16. Ihan mä nyt mulla on vihdoin sitä ennen. Että portaali hyvä valasena, mutta olisi vielä. Joo, käveliä. Mut se on niin, että aina kun mainaa, niin tuntuu tulevan käveliä taas. Kaikista materiaalia. Yleistä just se. Koska mä en tykkää. Aina mä en oo ite semmonen maineri, mitä jotkut on tässä pelissä. Mutta jos tulee jotain hyvää, niin varmaan se kannattaa. Jos tulee luola, kannattaa varmaan kääntyä, koska mulla ei oo kamoja semmoseen. Mä luulen, että kissa alkaa kohta aloittaa videota. Jipi, graniitti. Nyt mä voin tehdä eduskuntataloa. Heh. Itse ois paremmin ottaa sen graniitin. Mä mainaan nyt siihen asti, että soilut loppuu. Mä oon suhteellisen rauhallisia luolia. Okei, mä oon huono tässä pelissä. Hyvä tietää. Syödään heti kalaa. Ja jos te haluatte vielä, että mä tein sitä aikaa, kun noi kaksi teki normaali asioita, mä löysin shipwreckin, Härmikylän legoja. Joo, mä tein alkaa lähteä tästä luolasta. Liikaa luolaa. Tänne tarvii portaat. Rauta tarvii sulana. Ja mä löysin Ruined portaaleja ja pestiin niitten kylän kaikki kellot. Ja Ruined portaalista löysin yhden lisää. Eeta. Täällä yläkulmassa sanotaan. En oo käyttänyt. Täällä on muuta koska sen. Mä laitan sinne ensikäskelyn munaan. Eks mä arvasin, että oli tulossa. Me teitä olis sitä ajallista tästä lämmin. Mieluummin jos ihmiset voidaan, kun mä antaisin sun poistaa sen sillä tavalla. Mutta mä voisin tehdä tästä roskikset heti idästä. On jo roski! Missä? Tuolla. Se on feikki. Tarpeeksi feikki siihen, että se on mulle feikki. Joo. Ei kannata tilaa. Tää alkaa olla jo ongelmallista. Joo, pitäis. No mulla on netherräkki. Mä käväsin täällä creepereitä, mä häivyin täältä. Että no, eiks mun pitäis tehdä jotkut kurpitsafarmit tai jotain? Mulla on pulkkakuokka. Joo, ja mulla on marjafarmi. Heippa. En mä tiedä. Onko siitä hyötyä? Ai se Da Vinci Resolve. Au. Ei oo kauhean reilua. Totta kai käpsulu. Ei oo reilua laittaa mua entokia täällä. Mä tulin hakee ruokaa. Toki oli ennen tarvittavaa. Ai sekä pitänyt tehdä kirvestä tai varten.
On hyödyllinen asia, mikä Pigille. Niitä näet pahoja tyyppejä. Onko tätä kirkas? Tuonne jos olisi vittu. Hyvä, jos polveni siinä, ettei onnettuus. Kvartsi on ihan hyödyllistä, varsinkin jos sä haluat rappaa sut kavereita ilman mitään hyvää syytä. Paitsi että sulla on tylsää. Niin, jos haluat rappaa kavereita, hae kvartsi, tee observeri, jne. Eli jos sä et tykkää kaverisuhteesta. Ja tuonne en ole menossa. Mä en tiedä miksi mä oon Netherissä just nyt, että se ei välttämättä ole paras paikka olla, mutta okei. Ei kultaa. Onneksi täällä pitkin näitä muunmaisia hypätysessä. Aavittu joskus, että tuota sanoa. Mutta tällä mainittiin sitä, että tää kanava ei tule niin perheystävällinen. Jos se roskis, minkä se yksin otti, niin ei oo ole. Koska parit tätä voisi käyttää portaisiin. Tämä on varmaan tehtäisiin. Tää on halvempaa kuin tämmöistä. Basaltiaan. Täällä on nyt valmis hetkeksi. Mitä se? Mitä tulee just? Se on graneetin näitä sillä, mitä tekis mieli tehdä. Hei, kupari. Ihanaa. Joko taas. Heti tuon tuo pois. Mitä mä täällä on roskaa? Mulla on tervehdittyä. Jätkähdessä se uskaltaisi. Täällä puttaamaan merkikseen. Mulla ei oo sänkyä. Ei enää. Se korruptoituu. Ja miksi tuli yhtäkkiä päivä? Onko meillä joku modi, mikä tekee niin, että vain yhden hengen pitää? Se olisi aika paljon mainonnista. Joo, jos sitten niin mä harkitsin tehdä tän torpun pitkinkin kvartsi. Mitä tarvitsi? Tuon. Tankus tehdään. Tankus tehdään tuomioista. Tuomioista hei. Joo, olisi ihan hyvä, jos mä tekisin tuota näitä. Mutta tää on paras paikka. Joo. Chestplatein. Ei, tässä jaksossa emme puhu mitään, mutta annamme teidän kuunnella kaiken mitä puhuu. Jippii! Eikö olekin hyödyllinen jakso? Taidaan lopettaa parin minuutin sisällä, koska olen kyllä. Ja tykkään todellakin olla sosiaalinen. No tuo hyödyllistä. Varautunut tämmöisiin.
nyt mä taas sanoin, että mun pitäisi puhua tuo. Varmaan editoin kumminkin klipistä pois, jos mä jaksan. Hetki. Hyvää illan jatkoa.